Oho. No kyllä ne banaanikärpäset voi talvellakin elää, ainakin sisätiloissa. Tulee hedelmien mukana. Eli banskis. Joo, ei voi olla hyvä. Joskus sitten muinoin maistettiin sitä ampparia ja sitten oli se murkku ja mitähän muita näitä on. Ja toukkis. Mm-hmm. Ja sitten jäi banskis jäi jäljellä. Tämä on tullut sen jälkeen. Tuli vähän myöhemmin. Banaani ja sitruksen. Makuinen. Ja nyt tietysti mielenkiinnosta. Tässä on just Hartwallin sitä banaanilimonaadia tuota maisteltu, niin siis niin kuin se on ihan tässä ollut juomana, janojuomana, niin että miltäs tämä nyt sitten maistuu sellaisen banaanisen juoman jälkeen? Ja tämä on tosiaan Laitilan virvoitusjuomatehtaan. Joo, eli pitäisi olla ihan niin kuin hyvän maku. Mikä haju. Tosi esanssihaju tuli. Täällä möksällä. Keltaista se näyttää olevan. Harvinaisen paha. Joo, tässä on semmoinen... Se maistuu enemmän se sitrus kuin se banaani. Esanssibanaani, jota on sitten sitruksella vähän jatkettu, että aika semmoinen epämääräinen maku minun mielestä. On. Todellakin. Epämääräinen on ollut hyvä sano. Jää se sillä on. Joo, mitähän tästä nyt sanoisi sitten? Pisteitä pitäisi antaa. 1/5. Joo, eli se banaanimaku tulee tosiaan semmoisena... Se on ihan siinä alkumetreillä. Joo. Sitten tulee sitruna heti siihen päälle. Ja sitten kun se on kulahtanut kurkusta, niin sitten jää se banaaniesanssin maku tuonne kitalakeen. Ja makeeta on. Varmasti lasten suosikki. No ei varmaa, kun siinä on tuo sitrusta. No en mä tiedä. Menisikö blandiksena jonkun kanssa? Siinä on vähän suhteet nyt väärin. Siinä olisi pitänyt enemmän olla sitä banaania ja vähemmän sitä sitrunaa. Tämä kaipaisi jotain sinistä liikeriä kaverikseen, meinaako kurasauta tai jotain muuta sellaista. Ja sitten sellaisen sateenvarjon siihen. Niin... Mä enpäätän näin blandissa. Tai semmoinen muovinen flamingo tai semmoinen päivänvarjo siihen. No joo, anyway. Se olisi ollut flamingon pillejä. Niin olisi ollutkin. Tämmöisenä juomana 2,5/5, blandiksena, jos tykkäät semmoisista tropical-meiningeistä, niin sit ehkä 3,5/5. Joo. No, mut nyt ei ole kovin trooppiset tunnelmat täällä. Mun kannalta tosiaan 1/5 ei jatko. Ei jatko. No, ei jatko. Selvä, tämä lähtee lentoon tästä näin. Bzzz.